Saimaan taideluola Retretti tarjoaa kävijöilleen upea ympäristötaidetta. Taiteilijoiden joukkoon liittyy myös petroskoilainen Vladimir Sorin. Petroskoilainen taiteilija Vladimir Sorin esittää veneensä, jonka hän on tehnyt muutaman päivän sisällä Suomen kulttuuripuiston ympäristötaidepolulla. Ulkoilmanäyttely avattiin 30. toukokuuta. Tästä päivästä lähtien Saimaan taideluola Retreten kesä on alkanut. Ulkoilmanäyttelyn luomiseen osallistui 20 suomalaista, ruotsalaista, virolaista ja venäläistä taiteilijaa. He yhdessä ovat luoneet ihania Kalvala-aiheisia teoksia, jotka avasivat kesäkauden ihanassa kulttuuripuistossa.